Tervetuloa uuden YouTube-videon pariin, se on Salmanpoika. Joo, tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Roll that shit. En voinut laittaa tähän mitään musiikkia, koska YouTube vie kaikki mainostulot pois. Mutta tässä mä oon, kiva jos katsot, se on Salmanpoika. Tänään maistellaan pitkästä aikaan liian vahvoja nikotiinipusseja. Jostain kumman syystä mun kanavan suosituin videosarja. Mitähän näitä on tykännyt niin paljon viime aikoina tehdä juuri siitä syystä, että mä en halua kategoroitua pelkästään nikotiinipussien maistelijaksi. Mulla on paljon muutakin annettavaa, mutta näitä on kyllä ihan kiva tehdä. Ja te näistä tykkäätte, ja te myös nyt saatte lisää sitä hyvää. Tänään meillä on vähän erilaisia tuotteita luvassa. Nimittäin ensimmäistä kertaa mä toin mun maistelupöydälle kurvaa. Totta kai nyt muutama hassu icebergi on pakko olla, kun liian vahvoja nikotiinipusseja maistellaan. Joo, käydään nopea läpi mitä meillä täällä on. Nää on ihan pölys nää mun kielot. Kurva Fatality Brutal Fruit Gum, okei. Sitten meillä on kurvan Fatality Black Fruit Mint. Icebergin ihan perus grape. Elikkä viinirypäle. Ja sitten meillä on Icebergin Grapefruit Pineapple. Mäntyomena kreippi. Ai että! Woo! Kyllä varmaan on taas oikein hyvä olo tän videon jälkeen, kun tässä vedetään aivan liian paljon nikotiinia. Tässä näin peräkkäin. Mut hei, semmoista se on. Tästä hyvästä voisit jättää kyllä tykkäyksen tälle videolle, koska tämä ei ole terveellistä ja minä teen tätä täysin teitä varten, joten kiitos, kun tykkäsit videosta juuri äsken. Mä näen just sut siinä, joka ei tykännyt äsken. Come on. Nyt vielä kerkeä. Ne, jotka mua ei TikTokissa seuraa, niin hei, mä kävin ottaa just Greatest tatuoinnin. Ja tähän itse asiassa liittyen mä voisin arpoa tän Greatest bucket hatin. Greatest lierihattu lähtis jollekin teistä siellä. Mutta tämän arvonnan mä suoritan mun Snapchatin puolella. Snapchat löytyy Salmanpoika nimellä. Käykää se ottaa haltuun, jos haluatte itsellenne tällaisen hatun voittaa. Tosiaan, nyt voitaisiin lähteä suoraan ihan maistelemaan. Lähdetään kurvista liikkeelle, koska kurva on uutuus tällä kanavalla. Otetaan ensimmäisenä kurvan Black Fruit Mint. Mä en tiedä mikä on musta hedelmä. Mintun mä tiedän kyllä. Onpas mukava tuoksu. Todella mukava tuoksu. Ja kurvan pussithan on yleensä tämmösiä outoja tummahkoja. Lähdetään testaamaan. Wow. Onpa hyvän makuinen. Ja mulla on siis se, että mä en niinku käytä ikinä mitään makupusseja. Et mä niinku ite tykkään vaan sit sätivyydestä ja that's it. Mä oon niinku vanha, kyllä te tiedätte, mut mä oon denssimiehiä henkeä ja vereen, sen takia mä käytän Greatestia, koska mua ei se maku kiinnosta, mä haluan, että se sätii. Ja tää itse asiassa sätii ihan ok, sen takia, että se on minttu, mutta niinku mulle kaikki toi maku ja tämmöinen, se on niksapusseissa ihan täysin turhaa. Et siitä mä en niinku etin niistä. Erittäin hyvän makuinen. Wow, todella hyvän makuinen. Onpas oikein niinku herkullinen. Kurvan Fatality Black Fruit Mint. En tiedä mikä on Black Fruit, kommentoikaa jos tiedätte. Aika kiva, oikein positiivinen yllätys. Mä annan tälle 3,8/5. Toi oikein niinku... Seuraavana vuodessa Fatality, kurvan Fatality Brutal Fruity Gum. Brutaali, hedelmällinen purukumi. Tästäkään mulla ei oikein mitään ennakkoluuloja oo, mut hei. Toi äskeinen kurva oli oikeesti aika hiton jeba. Oho, nyt on paljon tunkkasempi haju. Erittäin tunkkainen haju. Joo. Tosiaan hei lopussa, tämän videon lopussa mä laitan näitä kaikkia yhden samaan aikaan. Niin kantsii venaa sit sinne hei. Että vaan taas jätä kesken kaiken nyt videon. Mä näen teidät, ketkä kattoo tän kokonaan ja ketkä ei. Testataan. Tosiaan nääkin pussit, niin kuin kaikki muutkin, ja Greatestit ja kaikki pussit, mitä sulla vaan mieleen voi tulla, niin europesnus.com koodilla Salmanpoika. Siellä ne alennukset ja pussit kaikki on. Kantsii tilaa sieltä vielä kun voi. Edelleen saa laillisesti tilata netistä, mutta ei välttämättä kovin kauan, ja sieltä kannattaa tilata. Se siitä mainospuheesta. Mitenkäs tämä Brutal Fruity Gum? Numero 1. Ei todellakaan sädi niin paljon kuin tää edellinen, koska tossa ei ole minttua ollenkaan. Ja minttu on yleensä se, mikä sen sätivyyden aiheuttaa. Eli tää ei tunnu oikeastaan yhtään miltään tuolla huulassa. Mut maku on tässäkin aika jeba. Aika jeba. Kyllä kurva toimittaa näiden makujen kanssa. Kun menee tonne
Vittu kun menee tonne niinku nialuun nestettä aina kun tekee näitä. Joo, lisää nikotiinia. Seuraavana meillä vuorossa Icebergin Grapefruit Pineapple. Joopa joo, icebergki. Vanhaa kunnon vanhaa kamaa tää. Ei jumalauta. Mä aloin kyllä oikeesti pikkuhiljaa kyseenalaistaa näitä mun videoita. Onko tässä mitään järkeä? Siis mitä helvettiä? Mä just... No niin. Miksi icebergit haisee näin vitun pahalle? Näin siis... Miksi icebergit haisee näin helvetin pahalle aina? Aina! Vittu, siis... Ihan oikeesti. Oikein hirvittävästi ärsyttää tommoinen juttu. Joo. Anteeksi. Mielenkiintoista. Okei. Hiipii sätivyys. Pien sätivyys. Icebergit harvoin kyllä pettää noiden sätivyyksien suhteen. Kyllä ne osaa kyllä sen tehdä. Maku. Hädintuskin maistan yhtään mitään tässä. En niinku oikeesti melkein mitään. Ja hajuhan oli ihan siis aivan hirveetä kuraa. Ja siitä iso miinus tietenkin. Vahvaahan tää on kuin helvetti. Että aivan liian paljon nikotiinia tässä. Alkaa kyllä taas tuntumaan, kun 3. bagia viiää jo. Ihan jees, 2,5/5 tällä. Icebergit on yleensä haisee ja maistuu ihan paskalla. Viimeisempänä, mutta en tiedä onko vähäisempänä, Icebergin Grape. Eli viinirypäle, niin kuin väristä saattaa päätellä. Violettihan se on. Ei vittu, ei tästä tule mitään. Miksi ne on näin perseestä? Ai. Täysin eri maku kuin tässä. Jopa toi on niinku eri värinen kiekko, mutta haju on ihan sama paska kuin kaikissa muissakin icebergeissä. Haisee tunkkanen paska. Kattokaa, onpas tahme. Haluuks joku biitti? Tässä olisi yksi. Vittu, oikeesti tän kun laitat huuleen, niin se on siinä sitten. Se on kuolema korjaa. Onpas tahmanen. Iceberg, mitä helvettiä? Miksi ne on näin helvetin tahmaisia nämä pussit? Joku on heittänyt satsit tonne kiekon sekaan. No, anyway. Ääntä kohti. Okei. Enpä uskonut, että viinirypäleen maku sätii näinkin paljon. Erikoista. Perkele. Juu. Okei, tää sätii enemmän kuin tää icebergi. Ja itse asiassa tää sätii enemmän kuin mikään muu näistä tähän mennessä. Maku. No, vähän siedettävämpi kuin tämä. Annetaan Iceberg Grapeille 3/5. Okei, sitten kuten luvattu, mulla on toi yksi vielä huules. Sitten mä laitan jokaista näitä muita vielä yhden, elikkä Full House. Vittu, mulla alkaa vähän sillä henkeä jo ahistaa, että nyt nopea tää pois alta. Tästä hyvästä viimeistään laitte kyllä sen tykkäyksen tälle videolle. Kaikkea paskaa sitten tekee teidän eestä. Yksi tuolla. Sitten laitetaan tonne. Ai vitsi, tää on kyllä jees. Alas. Ja sit vielä tämä paskakasa tonne. Miksi tää on näin vaikea tää kiekko? Alas. Noniin, siellä lepää Full House. 4 täysin liian vahvaa nikotiinipussia huulessa tällä hetkellä. En edes tiedä paljon mulla tällä hetkellä on nikotiinimäärällisesti huulessa, mutta oikein tuntuu ilkeällä. Hyi vittu. Hei, pitkästä aikaa on liian vahvoja nikotiinipussien maisteluvideo. Mä tiedän, että te tykkäätte näistä ja mä tykkään toimittaa teille sitä, mistä te tykkäätte. Joten
hei, kiitos jos katsot videon loppuun asti. Muista tosiaan tykätä. Kommentoi toi emoji tonne kommentteihin, niin oot mukana 20 € raha-arvonnassa. Tätä mä tiedän, että se raha menee oikeasti sellaisella, joka katsoo loppuun asti nämä videot. Ja muista ihmeessä tässä vaiheessa räjäyttää se tilausnappi. Niin päästään joskus sinne 10 000 tilaajaa, se on mun suuri haave. Rakastan teitä kaikkia katsojia. Kiitos jos katsoit taas tämänkin videon. Nyt mä lähden ottaa nää kyllä vittu pois täältä huulasta. Ja menen pötköttämään hetkeksi. Ja editoimaan tätä videota, koska mä ajattelin julkaista tämän videon tänään, eli keskiviikkona. Okei. Se oli siinä. Me nähdään ensi videossa. I love you. I'm out.